mites mun säädöt? Mitkä säädöt? Elämä. No kyllä porukoiden kai. Ei sen kummempaa. Hei, heitä sun numero. Mennään dokaan huomenna. Älä nyt kelaa liikaa! Treenasin joogaperseen, mä trimmasin mun pillukarvat, mut ei. Ei vittu, ei mikään tullu riittävän. Mulla on välillä vähän toi mopo keulii. Pitää lähestyy. Tää nyt siellä viitsillä. Mut kyllä mun puolesta voidaan olla ihan rentei. Mut alkoiko sulla seisoo? Hei, mä haluan, että sä voit vaan olla rento. Ja siis kyllä mäkin näin unta kuulleista, ties kuinka kauan aikaa sitten jo. Mä näin unta transformereista. Kai ne edes nussi toisiansa. Hei mutsi. No hei hei. Mä oon homo. Mä oon vaan niin iloinen, että se olit sinä.